Kampushallissa taas viihdettä yleisölle koko rahan edestä. Taas tiukkaa vääntöä täällä kakkosen Pohjanmaan lohkon kamppailussa. Nibakos voitti Remixin maaleen 6-4. Jarkko Kallio, joukkueen toinen valmentaja. Teiltä vähän nihkeä alku. Kaveri pääsi 3-1 johtoon siinä ensimmäisessä erässä. Joo, se eka puolikas ekasta erästä oli vähän nihkeätä, niin kuin sanoit. Ja oli meillä siinäkin paikkoja, mutta ei vaan niin kuin saatu maalia. Ja se vähän näytti ehkä vaikeammalta jopa, mitä odotettiin. Tiedettiin kyllä, että vaikeita tulee olemaan, että Remix on liikkuva joukko. No kuitenkin niin tuntui siltä, että ei missään vaiheessa mitään hätää, että peli oli aika hyvin hallussa. Ja kun peli aika oli paljon jäljellä, niin eihän se mitään semmoista paniikin tuntua missään vaiheessa kuitenkaan ollut. No ei, että kyllä tunnustettava on se kuitenkin, että kolmannen erän aikana tuossa pikkusen tuli semmoista vaikeaa pelata, kun Remix nosti karvaukseen ja ei oltu ihan hereillä siinä sitten, niin se hetkellisesti tuntui vähän, että oli ahdasta, mutta kyllä se siitä järjestyi sitten. Paljon positiivista kuitenkin, semmoinen hyvä taisteluilme, aika monta maalia tehtiin sitä maali edestä irtopalloista, että kertoo siitä, että sinne mentiin taistelutantereelle hakemaan vähän mustelmia. Joo, se on pakko, että jos kaveri puolustaa noin alhaalta tiiviisti, niin se on pakko ampua vähän kauempaa ja pistää karat sitten maaliasta sisään, ja tänään se onneksi onnistui. 3-3 numerossa ensimmäiselle erätauolle, sitten siihen toisen erän alkuun pari nopeaa maalia ja sitten 6-3. Vaikutti sen jälkeen, niin se peli oli teillä aika hyvin hallussa. Kyllä joo, että saatiin pallokontrolli itselle ja saatiin pitkiä pallollisia vaihtoja ja kaveri ei päässyt palloon kiinni, niin kyllä se meille kääntyi ja onneksi saatiin sitten myöskin onnistumisia siihen, niin se vapautti vähän pelaamista ja rohkeus oli tänään hyvällä tasolla, että se auttoi pelaamista myös. No siinä kun johditte 3 maalle, tuntui siltä, että kaveri vetäytyy aika lailla alas ja oli suhteellisen passiivinen. Mitä luulet, loppuko kaverilta jalat vai usko vai molemmat? No en tiedä vaikka enemmän, että oli taktinen muutos ja passivoidaan ja sitten isketään kovaa vastaan. Ja vastaan tulivat kyllä tosi kovaa, mutta onneksi oltiin nyt riittävän hereillä, että saatiin pari maalia enemmän kuin vastustaja tehtyä tänään. No siinä kun tuli se 6-4 kavennus vieraille, niin hetkeksi näytti siltä, että tästä voi vielä tulla tiukka vääntö niin kuin tulikin, eli siinä tapahtui jotain sen jälkeen. Mitä siinä tapahtui, kun tuli se parin maalin ero? No kaveri nosti karvauksen ihan päätyyn riskillä ja kyllä meille sen jälkeen aukesi liian monta hyvää tonttia, mistä olisi pitänyt peli niitata lopullisesti, mutta ei tänään sitten mennyt, että säästeltiin seuraavaan peliin varmaan. Mutta paljon hyvää kuitenkin jäi tästä ottelusta käteen. Muun muassa maalilla nuori Juho Huhtala otti monta tosi hyvää torjuntaa. Juho on kova kaveri ja pikku tällitkää, tuossa tuli yksi niitti siihen, niin ei paljon tunnu, että kylmä pää, niin kaveri ja lahjakas mokke. Ja paljon hyvää ja tunne oli tänään hyvällä tasolla, niin oli sen jälkeen ilosta, tuolla kopissa oli hyvä fiilis ja se tuo hyvän tuloksen yleensä. No tuossa vastustajana oli tämmöinen aika fyysinen joukkue, mutta tuntuu siltä, että nämä teidän nuoret kaverit, Lokasaaret ja kumppanit, on kummasti saanut semmoista jotain fyysistä tuohon peliin tämän talven mittaan, että siellä hyvin taisteltiin noissa laitaväännöissä. Kyllä joo, että rohkeus on kasvanut ja ainahan ne on ennakkoluulottomia ollut, mutta että nyt ne on tottunut tähän tempoon ja pelikovuuteen, mitä vaaditaan miesten peleissä ja hyvältä näyttää, tosi lahjakkaita kavereita. Tänään oli aika hyvä tunnelma, niin kuin aina täällä kampushallissa, mutta ekstraa toi se, että täällä oli tämmöinen juniorijoukkueiden kannustuskisa, oli aikamoinen fiilis tänään. No ihan huippujuttu, että junnuille iso kiitos ja hienoa, että tämmöinen saatiin järjestettyä. Että eihän tuolta pelaajat kuullut vaihtohuutoja, kun yritti huutaa ja vähän äänikähenä tässä on mutta se hoituu kyllä muita keinoja, että siitä ei pidä olla huolissa, että kannustusta vaan lisää, kiitos. SP Vaasa 2 seuraava vierasottelu, mutta se todella kutkuttava peli on sitten 12. helmikuuta paikallisvääntö Toholammin urheilijoita vastaan. Siitä varmaan tulee aika hieno matsi, paikallispeli ja iso panos. Se on iso panos varmaan siinä vaiheessa, mutta kyllä me mennään niin kuin ensi viikkoon ja reenataan hyvin ja käydään Vaasassa pelaamassa ja sitten aletaan miettiä sitä TU-peliä vastaan. Jarkko Kallio, kiitoksia haastattelusta ja onnea vielä voitosta. Kiitos paljon.